No niin, terve. Aivan mahtavaa päivää kaikille. Anteeksi, jos tää on tämmöisellä pikkuruudulla, mutta yritän fiksata sen jotenkin. Mä en tiedä miten. Jotenkin vaan. Mutta mä olisin tänään odottakas. Mut en tiedä, onko pikkuruudulla varmaan. En tiedä mitä sillä kysyä, mutta tarkista. Teen varmaan uuden, jos tää on semmonen pikkuruudu. Tai ei. Niin olisin mennyt urheiluakatemiaan, mutta joku. Oottakas, mä taas pidän vähän pikkuspausen. No niin, tästä tuli sellainen pikkupausi, koska tommonen kaivinkone meni ohi, joka on juuri meidän talon lähteepään oikealle. Niin siellä on semmonen kaivuus. Semmonen, että sitten ei voi mennä. Mutta mä olin mennyt tänään urheiluakatemiaan, jos joku Jonne. Meidän luokka varmaan lähti. No ei se on väkättiin joku me pelattiin jalkapallo. Olin tyttöjen kanssa Eetun kanssa. Meidän luokan Eetu Iivosen kanssa. Sitten joku tulee sieltä kyynärpään. Se juosi ihan täysillä varmaan. Se tuli niinku kyynärpäällä mun selkään. Ja siis mä en voinut mennä, koska jos mä hengitän syvään, niin sit se sattuu mun keuhkoon. Jos mä oon ihan tällä, no mä söin äsken leivän, niin niin yhdessä kohtaa kun mä olin ottamassa vaatteja, ulkovaatteita, niin yhtäkkiä tuli semmonen tunne kehossa, että joku olisi puristanut siellä. Ihan täysin tuli silleen. Se olisi taas morjens. Tykkään jos pidit. Jos et tyydä, niin laitan, kuten sanon myös ennenkin, että kato miksi et pitänyt. Ois morjens.